tämä kone saatana lähtee viimeiselle matkalle joku hevle pakkaat. Elää nyt vielä. Katsotaan tänne sisään. Anna mennä. No niin, nyt lähtee. Nyt lähtee. Oi jumalauta, kuulu posausko pano virtana. Se on sähköt vielä. Tää on sähkö. Anna olla vaan, savuaako se? Täällä on joku vika, tää savuaa. Ei, tämä on ihan hengetön vee. Ai. Ota se roikka pois. Oi. Kattokaa nyt. Haatana, vaikka rillisää paistetaan tuommoinen. Haatana. Mennään rille. Mistä tuulta perään? Kohta syvää heflepakkardia vähän. Nämähän on mahtava. Ei se on päällä. Mene se päälle vaan. Noin, nyt sitten. Nyt. Ei, ota ketsuppi mieluummin. Mutta on perkele, kun meillä on iltapanaksi tähän heflepakkaratsi. Älä sitä kokonaan tyhjennätti. Pannaan vähän emolle nyt. Paremmin kypsyjä. Pannaan kansi kiinni. Annetaan. Vaikka hautua siinä, niin on hyvä, sä puskaa teillekin. Tästä tulee oikein makoisa. Näin, oikein makoisa heflepakkaratti. Ihan oikeasti YouTubessakin kannattaa kokeilla. Oho, meillä on rillikin sotkettu. Vähän heflepakkaratti, mutta... Hei, tämä on kypsä! Ei oo! Ei. Ei. Kerro mua. Hyi saatana, oli jo niin paha, että eikä kipiä. Ei. Hefle pakkarat, laatupeli. Laatun voitte luottaa. Täällä oli saatana. Tuo oli iso kovaalini. Tuollahan joku tapettu. Ai niin, mä paiston teidän satana rillis. Tästä kuka haluaa itselle tämmösen romppuaseman? Tämmönen. Korpukaupan päälle. Pannaanko pakettiin paljon tarjoaa? Nyt lähdemme. Me pitää alkaa syömään sitä. Mehän voidaan vähän maistaa. Onko tää kypsää emolle? Ei aika, tää ei oo vielä kypsää, ei oo. Panna vähän tuosta lämpiämmän korppuasemaan. Tuolla on Windowsin korppu sisällä. Näin, pistämme luukun kiinni. Rilli on päällä niin kuin te näette siellä. Kypsää. Maukasta. Ei, aika kylmä. Hyvin, siinä se on. Kokeilkaa tekin paistaa rillissä. Heflepakkartia sinapin kerran.